tässä jo pitkästä aikaa, niin me ollaan nyt uuden pelin parissa. Ja tämän pelin nimi on Test of Unlimited 2. Ja tällä hetkellä mä nyt muistan, on niin pitkä aika, kun mä viimeksi pelasin tätä peliä, että mä en muista, että kumpi laitetaan. Musta tuntuu, että me ollaan Hawaii, taitaa olla Hawaii. Katsotaan. Okei. Okay. Eli siis me ei olla Hawaii, vaan me ollaan tuolla Ibizalla. Eli Ibiza on saanut pieni saari Espanjassa. Espanjan alapuolella. Eli me katsotaan asukset. Tällaista. Mä ehkä saatan ottaa paremmin. Taas me löydettäisiin. Hyvä. Tuo vaikka tämä. Tämä Ferrari. Korjaan tämän jutun. Okei, mä oon tässä pelissä.
kiinni ja sitten tavataan havailla. Okei, me ollaan lähdössä havaille. Tässä on kone. Skippasin vaan tämän. Mutta semmonen ikuisuus. No niin. Tervetuloa Havaijille. Täällä. Okei, eli me vaihdetaan. Eli me tavataan sitten, kun me ollaan siellä. Ja taas muuta liian pitkä episodi, eli mä tapaan sitten, kun me ollaan. Okei, me ollaan päässyt perille. Ja Volkswagen GTI. Eli tää on niinku Porsche. Porsche auto. Touareg. Tää on kallis. Sit tää meillä on jo. Et vai onko? Porsche 154. Hetki. Thank you.
tällainen. Tai tää. Tää on paras olla. Sitten tässä on tällainen. Driving in the wrong direction. Turn around when possible.
Palaan hetken päästä. No niin, mä oon palannut.
turn right. Turn right. Destination. Tuolla on
Espanjassa. Niin, että onko. Kello on 10 minuuttia yli keskiöön. Eli kello on keskiö. Ohetaan. Eli otatkin matkasen ja sitten mulla on suunnitelma valmiina ja sitten mä otan ajamaan, okei? Okay. No, katkasen nyt jo. Ja mulla on nyt suunnitelma. Eli turn right. Ja näitä kolmea kaikkia tässä, jotka on tässä, me mennään ihan suoraan. Ja sitten me mennään tästä näin, tai neljäs. Me käännetään suoraan luultavasti tähän näin. Sitten me mennään tästä näin ja sitten me mennään tää moottoritie tänne pohjoiseen. Ja tänne näin. Ja sitten ajetaan tästä näin tänne. Tätä tietä, näitä rikkuteita. Nyt katkaisen, Okei, mä oon takaisin. Thank you.
kääntymässä jostain tieltä toiselle tielle. Risteyksessä, kuten tuossa äsken, tässä on mulle tietä. Tykätä tästä videosta, moikka ja tavataan ensi kerralla.